Tervetuloa. Uuden videon pariin. Tässä videossa käydään läpi joulukuun luetut kirjat. Ensimmäinen kirja oli lapsen piika. Lapsen piika. Hullunkurinen lintukirja. Pepistä tulee sankari. Miehen muotoinen aukko. Ihana joulu. Joulukalenteri tapahtuu näinä päivinä. Tällaiset olivat joulukuun luetut. Oliko tässä sinulle tuttuja kirjoja? Kiitos, kun katsoit tämän videon. Vasta peukku, jos tykkäsit.